Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Pelikello käy koko ajan tässä. Ja näin se toinen tapaa Williamsille. Ja Williams tekee seuraavan touchdownin. Hänen kauden 8. juoksu touchdown. Justin Williams nostaa Vaasa Royalsin 13-6 johtoon. Eikä sinne jää kuin 31 sekuntia tällä hetkellä tuonne pelikelloon aikaa. Williams siinä vähän itse miettii vielä, kun häntä tarvitaan. Ei hän käy kiittämässä siinä kaikki, jotka mahdollistavat tuon pelin syntymisen. Se on ihan hienoa, että tuon mörkömuodostelman sanana on sitten yleistynyt tuolle muodostelmalle. Muistan, että joitakin vuosia sitten Helsinki Roostersin U17 joukkue käytti muodostelmasta nimeä Mörkö. En tiedä kuinka virallista se on, mutta ainakin sieltä nimitystä tullut. Royal siirtyy siis 13-6 johtoon ja valmistautuu seuraavaksi Jede Bymanin seuraavan lisäpistepotkuun. Valmiina potkaisemaan siis palloa haarukkaan. Ensimmäistä puolen aikaa puoli minuuttia jäljellä. Joo, toi ero ainakin Roostersin aikuisten aiemmin käyttämästä muodostelmasta siinä, että siinä oli sisäiset laatahyökkäät molemmilla puolella, mutta niillä oli kolme keskushyökkääjää. Kyllä, joo, tällaista niin sanottua wishbonea. Joo. Ja näin, Jere Bymann, jos hän laittaa tästä pallon haarukkaan, Royals nousee 8 pisteen johtoasemaan. Sieltä lähtee, se osuu sinne puolustajan käsiin, mutta ilmeisesti kaartuu. Kyllä, menee sieltä siitä huolimatta haarukkaan, joten näin ole Bymanin toisella pisteellä. Royal siirtyy 14-6 johtoon. Puoli minuuttia tähän tosiaan aikaa vielä jää. No tossa taas se tukijalka meni.